Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbee Golfin suomestaruuskisojen viimeistä kierrosta kesältä 2023 Lahden Mukkulasta ja ei ainoastaan viimeistä kierrosta, vaan viimeisiä väyliä. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana selostamassa Rauli Randy Savel. Joo, ja kisa käy aika kuumana vielä tuosta kolmossijasta. Mutta myöskin voitosta. Ja myös voitosta. Viisi heittoa kakkossijaan. No on se täällä mahdollista. Täällä on mahdollista täällä kyllä. Täällä se on täällä mahdollista. On aika konstikkaita väyliä osaa olla kyllä osa näistä. Ja varsinkin tästä nyt kun lähdetään tuonne mehtälenkille sitten, niin jossa toki ollaan jo pari väylää oltukin, niin tämä oikeastaan vasta yksi. Joo. Niin täällä on kyllä paljon puita, jotka voi aiheuttaa sellaista mielipahaa, että se näkyy tuloskortissakin. Joo, ja nyt pitää ruveta tulemaan vihreätä, jos ala ajaa podiumille. Näin on. Ja nämä on niitä väyliä, mihin on hirmu vaikea saada sitä vihreätä. Se on kuule just näin. Väyltä 10 esimerkiksi, niin ei ihan kamalan montaa. Ei ole 20 birdia tullut nimittäin tällä Joo, väylällä. Ja se on sinänsä mielenkiintoinen väylä, kun tämä ei varmaan ihan helposti bokeja tuu. Että pitää tämä alkuheitto melkein epäonnistua. Ja Lauri näyttää nyt kyllä niin hyvää heiton. Tosi. Sormet ristiin. Pikku hipsu sinne puuhun, mutta se jäi tuonne kakkosrinkiin. Putille. Ja Lauri on putannut todella hyvin. Kyllä. Nestorillakin hyvää kämmenheitto. Sieltä aika vasemmasta reunasta lähti hakemaan. Nyt epäonnistuttiin. Joo. Sieltä on pitkä lähestyminen, mutta ei täysin esteettömästi pääsee pelaamaan tuosta. Ei varmaan pitäisi olla mikään ongelma. Ja, siellä on joku tullut helikopterille ottamaan kisoja. Joo, varmaan Jussi saapunut paikalle. Ja nyt on tosi onnistunut avausheitto ja kyllä, se jää siltikin vähän lyhyeksi. Kakkosrinkkiin, mutta siellä on hyvä putoja. Nyt onnistu siinä rollerissa. Kaksi kertaa. Yksi epäonnistuminen, yksi tosi lähellä. Kolmas kerta. Ei oikein noussut pystyyn tuosta perspektiivistä. Ja se jäi siihen, mihin se harmi tuli. Homma. Ja vaikea paikka. Joo, täältä sen bogi ottaminen ei olekaan enää niin vaikeaa. Sieltä lähti Nestori hakemaan ja todella hienosti onnistumassa. Miro. Tosi hienosti lähti onnistumaan tuo lähestyminen. Ja täällä on Nestorin paikka. Matkaa on tosi paljon, mutta tää on aika paljon alamäkeen kuitenkin. Joo. Tässä voi tämmöisellä hyppyputillakin onnistua. Tää oli kyllä nyt aivan karmea moka. Herranjestas. Vettiin putti suoraan taivaalle haiserina vasemmalla. No se kyllä jäi varmasti Nestorilla kaivamaan tuohon. Joo, noi on kyllä pahoja virheitä. Nyt tarvii aivan huikean putin. Lauri. Huikeasta putista puheen ollen pikkusen yli. Se on tuo pitkä matka ja alamäki, niin vähän se vaikeet. Sihti menee. Ilmeisesti Nestori ei kuitenkaan niin kaukana ole, miltä se näytti. Niin, koska Eetu puttaa ensin. Ja hienosti puttaa. Kyllä muor. Hyvä birdi. Tällä saatiin strokeja muilta. Joo, ja tasoitettiin Laurin kanssa. Ja nyt päästään näkemään sitten, onko se jo Nestorin. Ja kun sanoin tasoitettiin Laurin kanssa, tarkoitin tällä kierroksella, ei tietenkään kokonaistuloksessa. On veikeä tuo puttitekniikka. On, hauska. Sinne käytetään kyynärvartta tuolleen linkona. Joo. Se on 10 metriä. Joo, itse punainen viiva näkyy tuossa eessä. Siinä on varmaan 13 on tässä matkaa. Ja ei osu edes laitteeseen. Voi. Kyllä nyt. Tarpeeton virhe. Joo. Kakkosheitto oli täysin pakottamaton virhe. Olisi varmasti, jos olisi ajatellut, että heittää tuommoisen helpon kämmenheiton tai rystyheiton tuohon korille, niin olisi varmasti 10 × 10 siinä onnistunut. Mutta lähti ahnehtimaan hyppyputilla ja sinne sitten. Minä luulen, että 9 × 10 onnistuisi myös sillä hyppyputilla. Ehkäpä niin, mutta rohkinen väittää, että perus... Oho! No se oli Lauri ensimmäinen puttimessi ringistä. Ja tämä tekee kyllä pahaa tuolle pronssijahille.
tekee tosi pahaa. Vaikea kuvitella, että tähän väylä on kuitenkaan sitten niin kuin edellä olevat pelaajat olisi paljon bokeja ottanut, kun niitä ei tähän väylään, kuten todettuna, ihan kamalasti tullut. Mutta kaksi niistä tuli meidän heittoessa. Ja pitää myöntää, että siinä missä Lauri oli avauksella, niin oli kyllä tosi vaikea nähdä, että siitä boki tulisi. Joo. Mutta hei, ei tule kuitenkin birdie. Kyllä. Siinä on kyllä vähän maansa myynyt näköinen biisi, jos voi. Tuohon voisi laittaa tuo Hello darkness my old friend. Eikö? Joo, kyllä. Sound of silence. Kyllä. No, mutta tuotahan se on. Tämä on tuota, frisbeegolfi Arttu kuitenkin parhaimmillaan silloin, kun se herättää tunteet. Kyllä, kyllä. Pettymyskin on tunne. Kyllä. Ja kun tulee pettymyksiä, niin onnistuminen tuntuu sitä makeammalta. No se on just näin. Väylä 11. Yksi radan hankalimmin pirkotettavia väyliä. Sieltä Eetulta aikaa mainion näköinen heitto. Joo. Vähän jäi vajaaksi, mutta niin. Olisiko siinä parisen kymmentä nippanappa veikkaisin? Joo. Putoattavaa. Tuossa Miro, tiukka ja ai että. Oho. Ensimmäiseen mahdolliseen. Tuosta syystä moni valitsee kämmen heiton tälle väylälle. Lauri aivan tuosta jälleen kerran tiin vasemmasta reunasta. Sieltä löytyy mänty, mutta se meni kuitenkin puolen välin väylä. Joo, juuri näin. Tämä on Nestori. Tarjoaa meille kaunista rystyheittoa. Komean näköisen rystyheitto. No huh huh. Kyllä. Oli muuten paras heitto, mitä ollaan tähän väylään nähty. Se on koko matkan linjassa. Kato, tuleeko se just väistää kaiken ja sitten vielä todella hyvät pomput sinne. Se olisi voinut pomppia muuallekin. Joo. Ei pomppinut. Erittäin hieno heitto Nestorilta. Mirolla on oikeasti vaikeaa saada paari tuosta paikasta. Edelleen. Niin tosta on vielä vaikea saada kolmella heitolla. Nyt se vasta onkin vaikea saada se paari. Niin, kahdella heitolla sisään tästä. Se on vieläkin aika kaukana ylämäessä tuo Miro. On jo, puolessa välin väylää vasta. Sieltä kuitenkin hyvä puhas kämmen heitto, mutta aivan ei feidennut ajoissa. Mutta mahdollisesti jäi jopa rinki. Joo, siinä on pokiputti tarjolla. Lauri. Pitkä alamäkiliidennys tarjolla siitä ja varmasti yrittää vaan päästä korin alle sinne. Pelaa tosi fiksusti tuommoisen anhaiseri putin sinne, että saa joo kaiken matkan siitä, mutta pituus jää kontrolliin. Just näin. Kyllä tätä varmaan haetaan. Mä ja miksi ei? Edellisestäkin väylä meni putti sisään. Sieltä tää oikein kyllä kautta. Tosi laiska haku. No, niin. Pokin pelastus. Ryhäsellä tarjolla siellä. Voi ei, voi. Ei. Onneksi ei lähtenyt tuon pahemmin rollaamaan. Jaha. Meillä on tuota ne. Tunteista puheen ollen. Joo, suuria tunteita. Suuria tunteita. Tää on tuota niin. SM-kisat. Joo. Raivolla putta sisään kuitenkin tosta. Joo. Mutta niinhän se tässä lajissa on, Arttu, että niin paha mieli, se tarttuu muihinkin. ensimmäinen, kun rupeaa kiukuttelemaan, niin se kuule siellä. Joo. Se rupeaa kuule leviää. Äsken vähän Nestori kiukutteli, mutta otti heti perään birdin kuitenkin. Se on totta, se on totta. Korjan, se oli kyllä Lauri. Nestori kiukutteli kyllä. Ensin kiukutteli Nestori, sitten Lauri ja nyt sitten Miro. Elikkä tässä odotellaan vaan, että Eetulle quattropokia. Milloin Eetulla kärähtää. Tää on hyvä vaihtoehto siihen, että millä väylällä kärähtää. Joo. Tässä mutkassa on myöskin maa-ampiaspesä, joka voi myöskin aiheuttaa ylimääräisiä väristyksiä tuolla. Ja mistä me Arton kanssa tiedämme tämän sijainnin? Mulla on pohkeessa pieni jälki siitä ja sulla taitaa olla pari. Joo, mulla on pari kipaletta. Joo.
Ja Nestori pääsee avaamaan tämän väylän ja... Erittäin hyvän näköinen heitto. Ja sehän taisi mennä ihan perille asti. Oliko koko matka hyvä? No, se kaksi. Aika hyvä. Aika hyvä. Aika hyvä. Harvemmin tässä edes hyvällä heitolla pääsee puttaamaan. Huonolla toki, tosi usein. Jos on silleen sopivaa tavalla huono. Se kopsahtaa päinmäntyä. Ei kuusta. Tuo on kuusi. Joo. Hyvä heitto oli, mutta noin se vaan pääsi. Sitten Laurilla avausheitto. Aika leveältä lähti ja mies näyttää todella pettyneeltä. Ja, tuo on just se paikka, missä niitä on niitä pörriäisiä. Kyllä, siellä se on. Mä ne Artun kanssa kyllä heräteltiin siellä. Sieltä pitää Lauri tehdä hyvin nopea sijoitus sitten sinne korille. Kops. Voiko? Ja kuten arvata saattaa, niin väältä 12, niin nolla hyvää avausta. Joo. Tai siis monta hyvän näköistä avausta, mutta kato siinä niitä näkyy. Joo. Lentelee tossa. Pyrisee. Hyvän näköinen kämmäheitto sieltä Laurilta ja aivan korin alla. Parempaa ei voi toivoa. Ei siitä parempaa. Siinä se on kyllä Miro tuossa, just siinä sen pesän vieressä. Kyllä muuten tuota, niin niiden pistosten jälkeen niin tuli 20 metriä distanssia lisää. Joo, se on kumma, kun kroppa tuottaa vähän adrenaliinia, se, millä tavalla se tuohon... Ja kuinka helposti lentikin. Ja sieltä hyvä haku oli kuitenkin Eetulla. Pysyppäs nyt siinä, eläpäs lähde mihinkään. Eikä se lähtenytkään. Ei lähtenyt. Vähän pisti päätä rapsuttamaan niin kuin Stan Laurelille. Eli Ohukaiselle. Kyllä. On tuttu mies. Ui, ja ei ollut kaukana, että Nestori olisi saanut kaksi birdia putkeen. Mutta ei. Tällä kertaa meidän porukka nappaa tältä väylältä paarit. Todennäköisesti. Hyvin, hyvin todennäköisesti. Vähän meinas uiskennella läpi siellä. Joo. Mut vähän saakin uiskennella. Siellä sitten Eetun paluuputki. Oho! Hetkinen. Se nyt olisi paha mieli tarttunut vihdoin siihen Eetuunkin, kun oli siitä puhetta. Niin. Joo. Semmoset oli nuo balettimuovit tuohon putin jälkeen, että varmaan tosiaan keljuttaa hieman. Nyt on kyllä varmaan ilo ylimmillään tässä Eetuessa. Voi pojat. Ei varmaan tota... Läppä lennä siellä. Joo. Hiljasta poikaa. No se on. Minusta tuo on hyvä vaan. No. Vähän pitääkin näyttää tunteita, ei sitä nyt. Se on vaikka, mä oon kuullut tämmösen hyvän säännön, että ne, jos epäonnistuu jossain, niin 8 sekuntia pitää manata sitä. Okei. Okay. Ei missään nimessä saattaa. Sitten sen saa pois systeemistä. Okay. Mutta 8 sekuntia. Ja sit siirrytään eteenpäin. Tuo on hyvä pistää meille. Väylä 13. Finaalikierroksen tilasto oli sitten toiseksi vaikein väylä. Iso haiseri, joka vähän jää vajaaksi. Joo. Vielä jatkoa tuolla hermostumiselle, että niin, muuten käy kato kuin toukopoukolla. Niin. Ninja Pinjalle. Kyllä. Laurilla tosi hyvän näköinen avausheitto. Leikkaako liian aikaisin? Vähän liian aikaisin. Leikkaahan se. Mutta hyvä puuosuma pitkälle putille. Lähteekö hakemaan? Toinen asia. Vaikea. Toki se voi olla, että jos halajaa podiumille, niin se on ehkä pakko. Mites tämä? Tämä näyttää kanssa tosi hyvältä heilulta. Tosi. Oho! Sillä oli vauhtia. Otti vähän vauhtia, joo. Heitto oli hyvä. Joo. Lopputulema. Joo. Aika perinteinen tällä väylällä. Joo. Sieltä lähti aika laiskan pulskea haiseri. Meepä läpi. Tässä on mahdollisuuksia olla kanssa ihan hyvä. Ei ihan suotuisesti pomponut tuonne väylälle puolelle kuitenkaan.
tämä ei ole ihan helpoimpia lähestymisiä, jos Nestori ei näe koria. Ja nyt oli kyllä myös epäonnistunut lähestyminen. Toisen kerran jo. Tuommoinen hyppyputti lähäri epäonnistuu Nestorilla. Joo. Ei ole kyllä tyypillistä tälle miehelle. Onko tämä... Sanotaanko suoraan? Se oli kolmas. Se oli nyt kakkaheitto. Se ei ollut oikein runi eikä se ollut oikein layuppi. Tämä sen sijaan on layuppi. Ja hyvä semmonen. Sitten Lauri. Tiedät tilanteen. Onko tämä se vaihe, että ei näköjään? Ei ollut. Nyt, jos lopputulema on niin, että Lauri yhdestä heitosta jää kiinni, niin muistellaan sitten tuota hetkeä. Esimerkiksi. Taikka sitä kympiväylän puttimissa. Oho! Mirolla kanssa aika epätyypillinen erhe siinä. On tuota lähtenyt vähän kyllä ne momentumi kokonaan tästä meidän heittuelta. Että nämä vaikeahkot väylät, niin neljäs... Nämä on ollut vaikeita. Niin, ja neljäs päivä, niin ne alkaa pääsemään kato iho alle. Niin se voi olla. Että enää ei, niitä on pureskellut niitä epäonnistumisia. Hieno putti. Mutta on pureskeltu epäonnistumisia siinä jo kolme päivää, niin siinä, alkaako nyt riittämään? Siinä kun on kolmena iltana, kun on mennyt nukkumaan ja pyörinyt hikisenä siinä sängyssä, niin, niin. Miettinyt niitä, miten no okay. Se väylä 13 meni ikään. Nyt alkoi yhtäkkiä sitten pojat kuuli ja alkoi huikeita putteja niittaamaan sieltä. Syytä oiskin. Joo. Tälle väylälle tuli kaikkein vähiten birdie. Joo, ei mikään ihme. Ja niitä tuli kolme kappaletta. Niin tänään? Tällässä finaalikierroksessa. Joo. Ne on niin vähän, että minä voin ne täältä ääneen sanoakin. Onks tossa? Veeti. Joo, Veeti Väätänen. Ja. Hukkasin sen tosta. No joo. Siitä ne tulee. Daniel Davidson. No niin. Veeti Väätänen ja Emil Simberg. Joo. Se yleensä, että jos on joku vaikea birdi, niin yleensä voi aina veikata, että Daniel. Se on muuten ihan totta. Eikö? Joo, DD aika usein ottaa noita. Että joku on ottanut Eagle mahdottomalle väylälle. No Daniel. Lauri laittaa huikean hyvä Heiser-avauksen, joka jää peliin. Ehkä paras, mitä on nähnyt tähän mennessä. Satkunti kuule tyylikkäästi. Joo. Tuommoinen helppo 139 metrin Heiseri. On siinä toki alamäkeä. Mirolla aika matala heitto, mutta sieltä se varmaan kyllä ja hyvään paikkaan. Erittäin hyvin. Tää on myös tosi pitkä. Tää on kyllä. Onko jopa pitemmällä kuin Lauri? Taitaa olla. Laurilla on vaan parempi kulma lähestyä. Joo. Katsotaas Eetu. Tarjoaa meille hyvännäköinen linja. Joo, ei mitään probleemaa. Joo. Matala Heiserissa. Sillä pääsee yleensä aika kivoille paikoille. Sitten on tietysti nämä megarukkaset erikseen. Tämä lähti kyllä liian leveiltä. Jotka näytti onnistuvan kuitenkin. Näytti onnistuvan tosi hyvin. Joo. Ei ollut edes leveä. Ihan megarukkaset kato erikseen. Just näin. Ihan niin kuin olisin nähnyt, että siellä vähän koivuoksaa kutiteltiin. Ehkä näin väärin. Ammattimies. Ties mitä teki. Ryhäsellä on tuommoinen, anteeksi, Eetulla on tuommoinen 110 metrin alamäki kämmen tässä tarjolla. Ja sen onnistuttiin kyllä erittäin hyvin. Mitäs Nestori? Tässä ei onnistuttu niin hyvin. Riski mennä autti. Mutta olipas miellyttävä osuma. Se ei haitannut varmasti. Tämä vähän puhalleltiin. No. Lauri eilen heitti kämmenen suoraan auttiin. Onkohan se tuoreessa muistissa vai? Tämä on hyvänäköinen heitto.
Sopiva leveä, sopiva vakaus, sopiva kaikki. Nosta pöydä. Hieno heitto. Tosi hieno heitto. Ja kyllä se näin oli, että Miro sieltä uiskenteli pisimmälle ja nyt ollaan kyllä ihan putterimidari matkalla. Ylikääntävä midari, joka hyvin lähti. Mä hetken pelkäsin, että se ei lähde valumaan ollenkaan. Nyt 11 metriä pitkäksi. Oltiin liian lähellä. Näköjään. Ei ole harjoiteltu noin lähellä heittämistä. Pitkä putti Nestorilla. Mut birdiä kuitenkin. Joo. Ohi meni. Että heilahti. Näin on. Pitkä putti Mirolla. Joo, 11 metriä puttia tässä ja... Näitä on melko esteetön tuossa. Mä en sano, että noin on oksattajan roikkuu tuossa kohdalla, mutta näköjään roikkuu. Joo, ja ilkeä pomppu vielä. Joo, tuli. Tosi epäonninen. Miro on about noilta samoilta me etäisyyksiltä laittanut jopa 4 alarautaa tänään. Joo. Että niin. Ei tule upea birdie. Kyllä. Siihen jää Mirolle kuitenkin vielä tuommoinen 9 metrin paluuputtikin vielä. Joo. Jos C2 olisi ollut tänään tikissä, niin olisi huomattavasti erilainen kierros Mirolle. Tämä heitto on kyllä ollut kuitenkin tarpeeksi hyvä. Kyllä, kyllä. Ja Laurille tulossa kanssa nosto birdie tähän. Sitä ennen tietysti Nestorin paluuputti. Paaria varten siitä. Matka ei ole pitkä. Siitä vähän. Mallailla. Oho. Matka oli vähän liian pitkä. Sinne taitaa kyllä Nestorilla olla päässyt tosiaan tunteeseen tuo. Joo. Tuo puoli pelistä. Ja sitä on ikävä katsella. Eikä ole helppo selostaa. Ei. Totani, minusta olisi hauska nähdä, miten tämä rata pelaisi, jos saatais yhtä haastavaksi tuo etuseiska. Niin. Tai ensimmäiset 5. Niin, ensimmäiset 5, joo, se on ihan hyvä. Niin. Olisi tosi mielenkiintoinen rata minun mielestä. Tämä olisi ihan semmoinen niin kuin maailmanluokan ratapia. Niin pientä niin kuin täällä voitaisiin käyttää vähän moottorsahaa, viikatetta ja kirvestä. Niin. Sitten tästä voisi tehdä jo par nelosenkin. No melkein. Joo. On se kuitenkin niin lyhyt, että... Kyllä. Mut Mukkula 15 väylä. Par 5. Viimeinen par vitonen. Ja tähän me saatiin videokortilla, oliko kakkoskierroksella, Eagle. Joten se on tehtävissä. Lauri pisti kyllä hurjan pitkä avauksen. Ja taisi päästä sen verran sinne vasuuriin, että ehkä aukeaa se Eagle heitto. Ehkä. Joo. Nopea kiekko taisi olla Eetullakin. Joo, fiksun näköinen. Laiskan pulskea vippasu. 110 metriä. 110-20. Niin, Miro heittää vakaata driveria. Mulla on semmosella... Joo. Linjaa aikaa. Tosi hieno heitto. Sillä ei haeta eagleä, sillä haetaan birdiä. Nestoria kiukuttaa, niin tätä yritetään nyt varmaan heittää kuuhun, minä veikkaan. Luulen, että nyt tulee kova heitto. Kyllä. Jop. Kyllä lähti. Ei ihan tullut kunnolla suoraksi kiekko, mutta kyllä sillä... Tää on tosi pitkälle kanssa. Pitkälle päästiin. Siitä pääsee kuitenkin sitten hyökkäämään tuonne ylämäkeen. Ei tulla kelvollisella paikalla. Tästä vaan tämmönen peruskämmen tuonne kohti sitä ylämäkeä. Se oli kyllä... Mä en kun jaa. Se oli hyvä heitto. Se olikin hyvä. Minä katsoin, että lähti vähän liikaa tuota kulmaa, mutta eipä siinä olikin sopivasti. Miro. Mirolla on edellisestä birdistä muuten 9 väylää aikaa. Joo, mutta nyt ollaan lähellä. Kyllä. Nyt en kyllä osaa sanoa, minkälaista kulmaa Laurilla on tarjolla. Että ei tosi leveä rimmistä kiekkoa kuitenkin heittää tonne. Että... No. Ui.
Voi pannahine. Pannahine. Ollaanpas sitä nyt. Että voihan pannukakku. Nestori lähtee ajamaan kotkaa eli kukkoa. Mutta ei tällä kertaa. Siellä on vielä kuitenkin tommonen forellahärin paikka. Se voi laittaa sisäänkin. Laurilla oli muuten kuin hyvä, kun sanoit tuo. Tähän pelaisi, olisi varmaan tosi mielenkiintoinen väylä par nelosena, jos käyttäisi vähän moottorisahaa niin tuolla. Olisi tosi mielenkiintoinen väylä. Kyllä. Lauri pelasi vähän liikaa vasemmalle, mutta se meni pitkälle asti, niin se ei varmaan haittaa oikeastaan. Nyt kaikki nämä kolme muuta on tässä ihan samassa reijässä käytännössä ja nyt haetaan vaan heittoa sisään. Nyt näyttää siltä, että Miron birdin jakso päättyy tähän. Joo. Nestori on niin lähellä, että kokee, että hyppyputti voisi olla hyvä. Toisin nyt tällä kertaa hyppyputti onnistuu paremmin kuin aiemmin. Kyllähän kyllä se onnistuu. Eetukin on ihan puttaamassa eagleä. No, ihan puttaamassa on toki tässä aika semmoinen niin kuin määritelmän venyttämistä, mutta sitä lähdetään hakemaan. Ja ihan puttaamalla. Ihan puttaamalla. Laurilla on täällä... Paljonhan siinä on matkaa? No, 12. 12 ja puita. No joo, siitä pari. Pari siitä vielä naputellaan. Kyllä. Sillä varman päälle. Harmi, että meidän heittuessa ei yhtään eagleä saatu, mutta yksi tuli finaalikierroksella tähän. Daniel Davidson. Tällä kertaa ei ollut Daniel Davidson, vaan Samppa Hänninen. Ai, Samppa. No hyvä. Hyvä, että hyvä homma. Musta on aina niin kuin arvokasta nostaa niitä pelaajia, jotka näin merkittäviä onnistumisia tekee. Niin. Kyllä. Ei, mutta kun hyvä Samuel. Ja hyvä Eetu, Nestori ja Miro. Hyvät birdit tältä väylältä. Ja niin kuin nähdään, niin siellä on Niklaskin ottanut birdin tälle väylälle. Oli nimittäin miinus kahdessa vielä tämä ennen tätä väylää. Ja Väinö. Väinö siellä noussut. Kolme väylää jäljellä. Voisiko se olla niin, että niin Laurilla vielä on kevyitä haaveita? On, ja pitää muistaa, että siellä on takana oleva, eli kärkiheitto on pelannut yhden väylän vähemmän. Just näin. Eli siellä on yksi väylä enemmän mahdollisuuksia epäonnistua. Ja niin, yleensä täällä niin kuin normaalisti kisoissa, että on yksi väylä aikaa onnistua, mutta ne... Nämä on pelannut aika vaikeina nämä viimeiset väylät tässä. Ja sielläpä nähdään sitä syy, miksi. Juuri näin. Siinä Eetu antaa tuulen viia. Joo, aivan liian sisäistä ja vähän liikaa ilmaa. Siitä nyt varmaan aika hyvät lukemat sai Miro ja... Pysyykö? Pysyy. Just sisällä. Se on niinku aamupala kakkospäivänä. Näköjään aika leveälle saa antaa tuonne. Mitähän? Osasko Nestori? Niin no, tietysti. On vaan niin kova heitto, että siihen ei tuulet vaikuta. No se tietysti joo, matalana haiserina koko niin matka eteenpäin, hurja heitto. Ja Lauri lähtee hakemaan taas. Tosi tämä on hyvä heitto. Tämä on hyvä heitto. Ja keskelle väylä. Siinä luettiin, katsottiin muiden heitot rauhassa ja... Tuo on hyvä frisbeegolfi. On, tehtiin siitä niin kuin aika täydellinen arvio niistä. Tässä on jo kolmos heitto. Joo, valitettavasti Eetu, joka on tähän mennessä pelannut kuitenkin parhaan tuloksen tästä heittoa sitten finaalikierroksella, niin joutuu tältä väliltä ottamaan nyt sitten lukemaa enemmän kuin haluaisi, kun tulee toinen OP-merkintä. Juuri näin. Miro lähtee hakemaan rystyllä leveetä ja feidi tuonne kohti koria auti yli. Onnistuu erittäin hienosti. Pituuskontrolli aivan täydellinen. Se oli täydellinen.
Nestorilla ei ole hirveästi tähän matkaa, niinpä valitaan kämmenheitto. Nyt tuulee tuolta oikealta, niin mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuu tälle feidille. No sehän on... Hyvin luettu. Hyvin luettu. Taitaa vähän niin kuin enemmän takaa tulee tuo niin tuuli. Onko tässä tämmönen niin kuin raju myötäinen? Lauri pelaa, tää näyttää tosi tämä hyvältä. Kyllä nyt. Loistava. Kyllä. No Laurille jälleen kerran yksi nosto birdi tarjolla. Ja päästään double digitille. Niin. Eli siis 20 alle. Tykkäsitkö tästä termistä? Triple D. Double digits olisi niin kuin, että oltaisiin niin kuin sadoissa niin, miinuksissa. Niin se voisi olla, mutta ne, tässä tapauksessa selvä. Viitattiin. Kakkosella alkava tuloksi. Just näin. Siellä Mirolle hieno birdi. Nestorille birdi tarjolla myöskin. Ja siellä semmonen tulee. Ei tule siellä nyt on nostelemassa nyt sitten niinku tuplapokia. Eli kaksoispökäli. Joo. Tää on tota ne... Joo. Tää on kyllä hauska siis rata, että ne... Ei pysty oikein hengähtämään ennen kuin on maalissa. No näin on. Ja niin kuin nähdään, niin siellä on tota, Niklaskin ottanut pokin päässä tälle väylälle. Ja kisa on vielä auki. Ja yksi heitto Laurilla enää tuohon kolmanteen sijaan. Joo. Kaksi väylää jäljellä. Väylä 17 on näistä kahdesta väylästä selkeästi helpompi. Mutta ei missään nimessä helppo väylä. Varmaan vähän riippuneen pelaajasta, että tämä ei ole, ei tämä nyt ihan keveinkään me heitto ole. Ei missään nimessä, ei missään niin nimessä. Kaikillahan sitä ei löydy. Ja Mirokin turvautuu rolleriin. Kyllä. Ja me tietysti toivotaan, että tästä tulee maailman paras rolleri. Olipa hassu pomppu. Tästä tuli valitettavasti karmea rolleri. Me ollaan nähty monta Miroa yrittämään rolleria, ei ottanut yhtään onnistumista. Ei ole onnistunut. Se on kyllä valitettavaa. Joo, on ne kyllä vaikeille väylille niitä haetaan. Että. Nyt on muuten Aimo Tillikka tämä kämmenheitto. Ei osu mihinkään skippikorille, täydellinen heitto. Hyvä Nestori. Siinä tempastin kämmenheitto, niin kuin se kiekko olisi rahaa velikkaa. Taitaa mennä tuosta puitten välistä. Joo. Joo, sieltä se sujahti. Ja nostolle. Ja siinähän se täydellinen linja onkin tälle väylälle, jos haluaa korille. Mut sekin jälleen kerran tosi vaikea hahmottaa täältä. Kyllä. Lauri lähti tosi korkea ja... Nytkö menee Laurin mitallihaaveet? Oh, se taisi olla kuule siinä. Saattaapi olla, että... Toki vielä väylä 18 on vaikea kaikille muillekin, että jos sitä... Ja 17 ja 16. Niin. Se pitää paikkansa. Hieno kämmenheitto Mirolta. Tää korjaa Eetu. Tää on tosi hyvä. Hirmuse. Tuo on se, mitä kaikki tavallaan oikeastaan yrittää tähän. Joo. Nimenomaan tuolta puolta, että koivua kiertää. No, Miro ei halunnut avata kämmenellä, saa heittää kakkosheitosta sille. Jättipä matalaksi. Voi voi. Joo, Lauri kävi pelin puolella. Myötätuulen 20 jotain. Op! Joo, ei. Ei olisi ollut ensimmäinen kerta, kun Lauri laittaa tuommoisen sisään, mutta ei ne helppoja kenellekään. Ei. Ei ne ole. Ei tulla birdie-putti. Ringin sisältä. Ja kyllä. Kyllä maara. Hienosti pelattu. Hyvä, että sai heti tuon edellisen väylän tuplapokin jälkeen, niin sai heti birdin onnistumisen vielä tähän. Ennen viimeistä väylää pääsee vähän kevyemmällä rinnalla tuonne. Siellä on taustalla näyttäisi oleva Olivia Kinsten myöskin. Naisten. Olisikohan tullut ehkä kuudenneksi? Joo. Jotakin semmoista. Valitettava bogi. Aa. Vaihdan 17 jälkeen jälleen kerran arvotaan. Yksi kiekko meidän P
Patreon-jäsenten kanssa, eli patreon.com/discgolffinland, niin siellä pääsee liittymään meidän tukijoiden joukkoon ja kaikkien heidän kesken arvotaan joka kerta, kun 17 väylä tulee kohdalle, niin tällä heittuella olleiden pelaajien nimmarilla varustettu Disc Golf Finlandin kiekko. Ja tällä kertaa se menee Huovisen Anssille. Anssi Huovinen, onneksi olkoon. Suuret onnittelut. Hei, ja 200 nimeä mukana nyt. Oho, tämähän on joku fanfaari. Kiitoksia suuresti. Ta-ta-da-da! Se oli hyvä fanfaari. Se oli jo. Piti tarkistaa. Olivia tuli viienneksi, mutta no, en kovin pahasti väärin muistunut. Väylä 18. Hirmunen leiskautus. Pieneen ylämäkeen tai aika paljonkin ylämäkeen ja 140 metriä on tiiltä matkaa koriin. Joo. Eihän se tarvi kuin vähän rusauttaa joku paikka sijoiltaan. Niin. Tämä niin ei kyllä käy. Sanan munus mehän sanoi, että rusauttaa pakkaselle. Pelissä. Se on ehkä pelissä. Kyllä. Vihreä lippu. Hyvä. Joo, ei lähtenyt kääntämään tuo kiekko niin kuin Nestori toivoi. Joo, rajut tuulethan tuolla on kyllä. Ei tulla sen sijaan kääntää hyvin. Mutta jos sitä feidaat takaisin, niin sitä ollaan putilla. Joo, hyvin tuli. Tosi hyvin heitto. Onko jopa rinkulassa? On se ainakin ykkösessä, jos ei kakkosessakin. Mm. Nestori osaa hienosti kääntää näitä. Miro, mutta Miro osaa hienosti kääntää näitä drivereita, mutta kääntikö liikaa? No pelissä. Pelissä. Eihän tiedä mitään. Ja Lauri viimeisenä heittämässä. No, tää taitaa olla melko tärkeä heitto, kun noita tilannetta kahto. Rahaahan tässä pelataan myöskin. Että ei, nappasko tuulet sen verran, että ei aivan jaksanut feidata tuo kiekko. Ei. Mutta se on edelleen kuitenkin jonkinlaisella putilla. Pitkällä sellaisella siis. Joo. Pitkällä ja esteettömällä. Sieltä Miro laittaa korin alle oikein mainion lähärin. Ja siitä tulee pari korttia väkisinkin. Kyllä. Eli tämä kierros -1 ja kokonaistulos -15. Miro Ryhän. Lauri lähtee käymään tosi korkeita, koska tuuletkin oli se takapäin, mutta ottiko vielä katastrofirolli? Ei ottanut katastrofirollia, otti rolli kuitenkin. 5 metriä meni ehkä. Nestorilla on matkaa. Mutta tässä Nestori voi olla ottaa Lauri kiinni. Oi, miten lähellä. Niin kovin lähellä. Ei voi mitään. Mirollekin mahdollisuus vielä viimeisellä väylällä nostaa, parantaa sijoitusta. Ei tulla. Mulla menee nyt ihan nimetse kanssa. Niin menee. Se on pää pehmentänyt tässä Mukkulan. Se on tässä Lahden juomavedessä jotakin sellaista. No katsotaanpas nyt tässä tätä Nestori heittoa. Väinö puttaa siellä hienosti. Hyvä putti oli. Joo. Lauri puttas paari ja otti lopputuloksen -4 ja yhteensä -19. Kävi siellä 20 puolella, mutta valitettavasti tuo toiseksi viimeinen väylä aiheutti kuitenkin sitten sen. Elikkä Eetu Salomäki puttaamassa paaria ja niin -4 kierros, -16 kokonaistulos. Sieltä myös Nestorille paari. Mutta hei, ollaan kuitenkin SM-kisoissa 6. Se on hieno saavutus. Todella. Sekin. Eikä sen puoleen Mirokin, niin siellä oli 100 ukkoa, 10. No todella. Ja SM-kisat, ei siinä ole. Ja niin kuin nähdään, niin Lauri loppujen lopuksi jäi tuolle 3. sijalle. Oh. Ja Mäkisen Otto nousi tuolta. Joo. 8 sijaa. Ja siis niin kuin 9 alle kierros. Samoin kuin Joonas Aalolla. Jones Wave on kanssa pelannut huikean finaalikierroksen. Harmi, että ei ole onnistunut aiemmilla kierroksilla noin hyvin. Joo. Hei, hienot hienosti Lauri kuitenkin pronssin sieltä taisteli itselleen. Ja oli niin paljon ylämäkiä ja alamäkiä. Kyllä, kyllä. Mahtavaa. Hyvä Lauri. Onnittelut pronssista. Eetu. Ja 9. Ennen kaikkea niin tietysti siis suuret onnittelut Niklas Anttilalle. Joo, Anttila pystyi ensimmäistä kertaa puolustamaan Suomen mestaruutta. Joo. Ja kolmas Suomen mestaruus hänelle. Hattu temppu siitä. Hattu temppu ja
vaatimattomasti tuommoisella alle tonnin kierroksella. Niin, miinus kakkosen kierroksella pystyy pelaamaan itselleen Suomen mestaruuden. Sehän tietysti auttaa siihen, että kun pelaa ihan hirvittävän hyvin kolme ensimmäistä kierrosta. Just näin. Se on Niklaskin tottunut noihin kolmen kierroksen kisoihin, niin ehkä tämä neljäs kierros on sitten sen verran vierestä puuhaa. Suuret kiitos, että katsoitte tämän kisan meidän kanssamme. Minä olin Hiltusen Arttu ja minulla oli mukana selostamassa Rauli Ränni Savel. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.